saamassa vähän vastaavaa kampanjaa ollessani tuolla Suomen ylioppilaskuntien liitossa. Silloin ajettiin opintotukea indeksiin ja se tässä hiljan myös toteutui, mikä olikin ehkä yksi tällaisia harvoja opiskelijoiden asemaa parantaneita muutoksia tässä kuluneella vaalikaudella. Mun mielestä nämä teemat, mitä tässä Heikki esitteli, on erittäin hyviä ja kannatettavia. Mun mielestä on selvää, että me ei voida jatkaa tässä maassa sillä tavalla, että meillä on korkeakouluopiskelijat kahdessa eri kastissa, vaan YTHS, hyvät terveyspalvelut on ehdottomasti laajennettava myös ammattikorkeakouluopiskelijoille. Terveyserot yliopisto-opiskelijoiden ja ammattikorkeakouluopiskelijoiden välillä on merkittävän suuret ja tällaisella tavalla ei voida jatkaa. YTHS on siis laajennettava ja se ei mikään kummoinen kustannus sinänsä tule olemaan. Opintotuki on sellainen asia, mitä jokainen vakavailmeinen päättäjä haluaa usein jollain tavalla venkslata. Kuluneella vaalikaudellahan on toteutettu jo 3 heikennystä opintotukeen ja kuten tässä sanottiin, niin parikymmentä kertaa sitä on venkslattu viimeisten 20 vuoden aikana. Meillä on tällä hetkellä opiskelijat 5 eri opintotukijärjestelmän piirissä. Voisi sanoa ehkä leikkisesti naapuriurheiluseuraa lainaten, että yksi hyvä toimisi varmaan paremmin, mutta joka tapauksessa järjestelmä ei ole täydellinen, mutta nyt olisi aika lopettaa se venkslaaminen, toteuttaa huoltajakorotus ja jatkaa nyt tällä opintotuen nykyrakenteella. Se, mitä pitkällä tähtäimellä pitää tehdä, niin mä uskon, että opiskelijoiden paras turva on perustuloon siirtyminen, jossa on sitten jonkin sortin opintolainan osuus esimerkiksi mukana, ja mä uskon, että tähän löytyy myös opiskelijoiden keskuudesta toivottavasti tukea. Maksuton koulutus on ollut suomalainen menestystarina viimeiset vuosikymmenet. Vihreät on ollut vahva maksuttoman koulutuksen puolustaja ja tulee sitä olemaan myös jatkossa niin suomalaisille kuin ulkomaalaisillekin opiskelijoille. Me Suomessa tarvitaan paljon enemmän maahanmuuttajia. Meidän täytyy kaksinkertaistaa vuosittain Suomeen muuttavien ulkomaalaisten määrä, jos me aiotaan pitää hyvinvointivaltio pystyssä. Meidän koulutusjärjestelmä on maailmanmaineessa laadukkaana, tasa-arvoisena ja oikeudenmukaisena, ja maksuton koulutus on mieletön vetovoima myös EU-alueen ulkopuolella tuleville opiskelijoille. Minun mielestä ja vihreiden mielestä olisi suorastaan hulluutta heittää tällainen valtti pois, ja me lähdetään siitä, että maksuton koulutus säilyy Suomessa myös jatkossa, ja on todella tyytyväinen, että se on mukana keskeisenä teemana tässä opiskelijakampanjassa. Koulutukseen muilta osin yksi huolenaihe, mikä siihen liittyy, on tietysti koulutuksen resurssit, koulutuksen rahoitus. Vihreillä on koulutus yhtenä kärkiteemana näissä kevään vaaleissa, se, että koulutuksesta ei enää leikata. Eräs suuri ajattelija on joskus sanonut, että koulu on 4 seinää, jossa on tulevaisuus sisällä, ja tämä koskee kaikkia koulutusasteita. Siitä syystä myös koulutuksen rahoitus täytyy jatkossa turvata, ja mä toivon, että opiskelijat myös pitää tätä teemaa paljon esillä, ja että myös annetaan korkeakoululle työrauha opetuksen kehittämisestä tulevaisuuden tarpeisiin vastaamaan. Meillä on juuri tehty yliopistouudistus, meillä on juuri tehty ammattikorkeakoulutus. Nyt on aika antaa korkeakoululle työrauha turvaamalla niiden rahoitus ja lopettamalla valtavat ylhäältä sanellut organisaatio-uudistukset ainakin hetki. Mutta tervehdin ilolla näitä opiskelijoiden vaalitavoitteita ja toivottavasti ne jaetaan läpi puolueen kenttä. Kiitoksia.